hitaammin ja hiljaisempi. Näin yhtyvät voima ja taide. Uusi Opel Vectra DTI 16V. Taidetta ja teknologiaa. Meillä seudulla aikanaan metsästeltiin paljonkin. Siellä on etelä, missä on puussa kaiken pidemmät oksat. Notkelmassa on hyvä passipaikka, jos sä vaan jaksat kävellä vielä, niin jatketaan tästä. Hei Antti, tuu äkkiä tänne kattoo mielenkiintoisia jälkiä. Ja jätökset, tuu kattoo äkkiä tänne. Tuu äkkiä nyt kattoo, mitä nää oikein on. Etsi. Hei, nyt se taisi saada vainun. Tehän sopivasti tulitte. Tässä on tämmönen pähkinäpuinen. Aito HK on sininen. Maku, jota kannattaa vaikka vähän metsästää. HK. Matka alkaa messuilta. Kotimaa ja kaukomatkat. Aurinkolomat ja kaupunkimatkat. Tietoa, tarjouksia, ohjelmaa ja elämyksiä. Suomen kansainväliset matkailumessut. Messukeskuksessa torstaista sunnuntaihin. Tule! Ota 100% hyöty kotimikrostasi. Tilaa Mikrobitti. Hyvän päivän alku koko perheelle. Multitaps auttaa jaksamaan.